Meikäläisen nimi on Jonny Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on sunnuntai-iltalenkki. Joo. Tästä on taas iltalenkki. Varmaan kuunnellaan taas Flight Channelia. Siitä mihin jäätiin. Lui. Ai saa. Tänään ei oo sun päivä. Ei tänään oikein oo mun päivä ollut, kun mä en oikein niinku... Sano oikein mitään niinku onnistumaan oikein kunnolla. Mutta... Miksi sä sanoit kahden kerran? Mutta. Kyllä mun piti sanoa, että kyllä tässä sitten menee muiden joukossa, vaikka aina niin hyvin kaikki onnistuttaa. Taas mä katsoisin, että onko se varmasti pois päältä noin netti. Puhelimesta. Joo. Miksi? Ja varmaan eilenkin, jos se sama aika lähetti, koska se on ihan hämärä. Tai sitten se on vaan, että syksy tulee. Halusi sitä tai ei. Syksy tulee. Syksy on jo täällä. No niinhän se on jo. Eikö se tule, että se on jo täällä? Niin, mutta se voi olla, että se tuntuu, että se tulee vasta nyt, koska kesä ja lämpimät ajat oli niin pitkiä kumminkin. SI:kin töissä suunnitteli, että oltais vesiilmapalloa, niin viimeiset kesäpäivät niin leikitty vesisotaa, mutta... Sammutatko valot? Mitä? Sammutatko valot? Sammutatko keittiöstä? Mennäänkö? Mennään sieltä vaan. Taas menee ihan näin valojekko. Siinäkin voi käydä niin, että se ei laita enää niitä takaisin. Hei, auta mua! Jaa. Vitsi, kun mun humppari metnunketju jäi huuleen kiinni. Se voi tehdä vähän ilkiä. Ai miten niin...
Ne voi ne on niin, ne ei enää laittaa takaisin. Jos se menee nukkumaan, niin sitten ei laita enää takaisin. Miks me pelleillä Hannen kanssa? Kyllä ei sanoo tavallaan, kun mä olen paikalla. Näin mä. Niin. Miks se aina sammuttaa, kun me ollaan paikalla? Mä tiiä. Mitä järkkee? Mistä tiesi, että mä pysähyn? Sä teit tämmösen vienen, tämmösen niinku, tommosen just. Ai, tänne. Juu, tommonen niinku. Mennään huomennakin. Juu. Paitsi tiistaina ei. Niin. Ikkunasta se näytti vähän pimeämmältä, mutta tota... Ai mikä? Tää ulko. Niin. Nyt tää on vielä vähän valutompaa. Eli me saatettiin vielä vähän myöhäisempää lähteä. Mun mielestä me lähdettiin aikaisemmin. Mun mielestä silloin oli jo pimeä, kun me lähdettiin. Hei, me lähdettiin taitaa kello 8. Kuinka se oli niin pimiä? Siksi! Nyt ei ole niin pimiä kuin silloin eilen aamu. Eilen aamu? Eilen kun lähdettiin. Mä jahan mun oomi. Eilen kun lähdettiin, niin ei ollut näin pimiä. En niin jää sitten. Miks täällä haisee lampaita? Pienestä palkkapussistani. Onko lampaat jo lähtenyt? Voi olla, että on jäänyt. Ei oo tuolla. Ai. Ahaa, noilla. Mää! Ei vastausta. Joku väitti viime vuonna, ei mulla ole isä, että Jonttu, lampaita ei oo kaupungissa. No, ikävä kyllä on. Okay. Älä jaksa. Ikävä kyllä on. Niin, siellähän riittää kaupungissa. Niin. Mä tiedän, kaksi missä on lampaita. Näällä päin. Ai siis, niin, Lainilassa. Painoa virvotus jopa tehdään lähellä ja... Noin taas. Meidän kämpän lähellä. Tosi hiljaista. Enkö ei ole? Me ei olla. Mennämässä meneliä.
huomenna taas töihin. Voi voi. Mä aloin uuden TikTokin. Se nimi on Tabletti Jonttu TikTok. 2022. Senkin voi ajatella monella tapaa. Ole nyt hiljaa! Ei aina mitä ajatella monena tapaa. Mulla on ollut semmonen koululuokka, missä kaikki ajattelee liian monella tapaa. Se on jäänyt niinku päännöksiä, että kaikki ajatellaan väärällä tavalla. Pienestä palkkapussistani. Hani. Mikä sekin on? Mutta joo, se on moro. Tilo, kanava, joint vlogs. Tilo, kanava, joint vlogs.